Näin joku murisee kyllä jossain. Joo, ne on, tää, tää on niiden murista. Ui, sieltä lähtee. Ouli, vittu! Ouli, sh... Kun puhuttiin siitä bossmenistä, niin joo, täällähän tämmönen on... Täällä on kans joku pömppömies. Onks se, siis täällä on tän narukalsarit ja sit sillä on pieni kaljamaha joku maski päässä. Joo. Hetkinen, onks sielläkin yksi? Joo, niitä on kaksi, mä ammun tän. Oi, sä tulit muu tähtäykseen! Sä oot ihan väistä. Joo. Onko mun vieressä joku? Kannattaa varoa se, on. Sun vieressä on semmonen kaljamahamies. Kaljamahamies? Joo, kaljamahamies. Get your ass with you. Ai vittu, se hyppäs mun naama eteen. Mä hyppään sen naama eteen kans. Missä se on? Se saa tuta. Se saa tuta. Saa tossa tuta se, hulikon. Se, siinä se sun oikealla puolella. Jaa. Oh god. Shiva, run. Okei, mä otan tossa sniperi. Nyt se on maissa. Kulta. Nyt mä menen tekemään jotain sille. Potti sitä kikkeli. Temmon tätä yhtä kaveri. Nyt loppuu tommoset saatana spesiaalit. Nice. Pyörittelyt. Ai vittu, mutta täytyy olla taas. Fuck, niin munkin. Kerkeen just tästä vähällä lyö mua! Mut loppuu muuten panokset ihan just. Hei, oliko mulla niitä granaatteja vielä? Voi olla, et sulla on granaatteja vielä. No onhan mulla naatteja. Booker catch. Booker catch. Booker catch. Ah, oh, fuck. Ne oli maailman paskimmat granaatit, kun anteeksi jo. Mulla ei taida olla... On mun naatte. Ei, väärä nappi. Tota noin. Au, au. What the fuck? Jätä tuo. Väärä nappi jälleen. Mä jostain syystä... Miks mä painan koko ajan spacea, kun mun pitäis painaa tota niinku right clickia? Mä en tiedä. Apua. Suuttaa. Pysähdy. Pysähdy, vittu mies. Okei, nyt mä oon täällä niinku selkä seinää vasten. Niin ollaan. Oikealta tulee kaveri. Joo, oi. Laulaa. Ah, oi, toinen kuoli. Saanko mä tehtyä siihen joku hyppypotkun? Hyvä. Jäännä somersaltti. Oli. Sit on ylhäällä joku äijä vai? Mulla on 4 kutia enää niinku kaikki panokset mulla on. Miksi ei vittu tää? Mulla kuole. Nyt jotain. Otka se. Kierrepotkua ja me tarvitaan sun käsiä tänne nyt kyllä. Se oli viimeinen panos, mitä mulla on mihinkään pyssy. Wait for it. Ei oo mulla 4 sniperia vielä. Nais nyt tee jotain. Ui. Puukki lähtee. Sä löit niin kovaa turpia, että se kasvatti toisen tyypin siihen viereen. True story. Nyt se kuoli, luojan kiitos. Mulle... Tuolla on muuten... Hei, Blue Enigma. Nice. Niitä on 5 joka kentässä. Täällä on Magnum ammo. Ja handgun. Mä otan handgun, koska mulla ei yhtään, mutta täällä on Magnum ammo. Täällä on... Mä nappaan nää kaikki kudit tästä. Niin. Joo, rauhoitu. Okei, mun on pakko ottaa näitä tänne diippaamana. Ota, täällä on... Joo. Voi vittu, terokki. Nyt lähtee saatana, terokki. If you smell, no et, ei maista enää yhtään mitään, kun sillä on niskat nuri. Mä hiilaan meidät. Ootas. Sitä oli perusvihreä vaan. Mä tiputan noin sulle, odota. Mä heitän. Noin sulle. Saat nuo, eikö sulla ole Magnum? On. Noin. Kiitos. We are good to go. Noin. Sit huutaa vielä, come on! Okay. Paitsi, tää on ihan umpikuja. Okay. Mitä tää helvetil toi meni päälle? Tossa oli nimittäin ansa äsken. Totta. Mä otin äsken parrusta perseeseen. No siis kirjaimen. Täällä on rifleammo. Literalli. Täällä on jossain vielä joku ihan selvästi. Vihanko ois vilahtanut joku seinän läpi, kiitos. Joo, siis se on tää seinän toisella puolella. Mitä nää tekee? Nyt se hyppii tuolla... Resident Evil 5, mitä helvettiä? Eikä tää mikään sellanen trigger. RE5, please. Et niinku kaikki pitää tappaa. Kaikki pitää tappaa tai muuten tää ei jatku mihinkään. Sit täällä on yks täällä seinän sisällä jumissa. En minä tiedä. Näit sä tän kaverin siellä? Näin. Siinä se oli. Siellä se on. Oispa granaatteja. Eikö sulla naatteja enää? Ei mulla enää. Ei mä mehettä, ampu. Oota, kun mä... Missä se vilahtaa? Mä ampun sitä haulikoa. Mä menen mahdollisimman lähelle. Missä se vilahtaa? Okei, veri ainakin lensi. Joo, kyllä se siihen osui. Niin.
Ou! Oh, nyt se tuli! Se tuli! Herranjumala, kaveri säikä. Vittu, se teki hyvä ihme hyppy. No niin, silti tippu sitten naatti. Hienoa. Me ei tässä vaiheessa enää oikein tarvita. Paitsi, ehkä seuraava on taistelu. Täällä vielä joku. On täällä vielä joku. Joku täällä pakko olla. Ainakin musiikki soi. It's action time. Action time. On täällä seinät. Täällä on puolet tyypeistä, ei vaan pääs vittu seinästä läpi. Vittu, tää mitä aseita tarvitsee, saatana. Voidaanko me vaan puukottaa ne? Kokeile. Drive. Mä menen puukottaan tän jäbä. Tässä sille jotain, mä kerään täältä nää jutut ja jaetaan sitten. Joo, pystyy. Hyvä. Ja sitten puukko selkään. Okei, nyt se pääs läpi täältä. Nää joo, menee. Se vaan pitää antaa vähän damagea, niin sit se on sellainen. Ai, mun pitää varmaan päästä sille puolelle ja tekeekin jotain. Vittu, nää nousee nopeeta. Tää on järkyttävä, miten nopeena nousi. Nyt se oli viikko. Herbei. Olihan työpäivä. Tu käymään. Joo. Älä ota sitä herbeä. En. Hetkinen. Mä tuhon on loot. Mä en tykkää noista kalloista yhtään. Onks sulla... Aa, sä... Mä annan sulle itseasiassa tuon. Teitelles. Sulla on yks perusherbi. Joo. Nyt on green ready. Noin. Mulla on kaksi green ready nyttä. Jos näyttää pahalta, niin me voidaan tehdä asialle jotain. We can heal ourselves. Voi Resident Evil 5 kun... Investigate. Another blocked path, go figure. Mitä täällä yläkerrassa mitään? Mä käymään. Mulla on vähän semmonen tunne, että kutina, että mun pitäisi viskaa sut ehkä johonkin. Oho, mä vahingossa saatoin polttaa hänestä mökeistä. Ai jaa, okei. Okay. Täällä pystyy kierrepotkulla vetää nää soihdut alas. Sä hetkeä kapala. Älä nyt kiipee alas. Minkä takia, miksei nää voi kiivetä tikkaita alas? Niin kun pakko potkaista tikkaita alas, sit se hyppää alas sieltä. Okei, okay, mä tuun, missä sä oot? Sä oot siellä. Mä tuun sin... Siellä on tollanen, hei joo. Mitäs tää tekee? Ääääää! Se avaa tän. Check up. Checkpoint. Check up. What? Odota. Hilii. Sano, kun sä oot sisällä. Mä oon sisällä. Okei, se tiputtaa, jos mä releasean. Siinä on, pitää varmaan tulla avaa toi ovi mulle. I'm coming. Joo, tässä on tämmönen keltainen palkki, parru. Sä et pääse. Sä olisit voinut lyödä sen, mä oon aika varma. Noi. Moi. Oli jalkaa naamaa sieltä. Jälkeen täällä on jotain. I have arrived. Chris, you... Siellä on käärme! Varo! Sielläkin on käärme! Varo! Täällä on rifle ammo. Vittu käärme. Uhu. Village Youth's Diary. April 5th, a man who said he was a foreman of the Aeolola. While Plant came to visit us today, he said he wants to inoculate everyone living near the oilfield against some kind of disease. Parents' generation, they tricked our people and stole the land and turned it into their old oilfield. They must feel guilty about that because they are always trying to help our village now. We couldn't get across the swamp, they built a gondola on a rope for us. Medicine, everyone in the village, blah blah blah. Oilfield inoculation. Nukkumista. Kyllä oot skidi kirjoittanut paljon tää. Itching women case. Just sit around and don't move. I wonder if the disease is spreading. Eli se niinku head hurts, fever, feel angry. Saw big man outside window, very tall. Must be vision. Feel good, screams, stop. Want to kill. Looks fun. Otit sä näin panos? Se oli Resident Evil 5. Mä kysyin, otit sä näin No. Ole hyvä. Mä tapoin sillä aikaa, kun luit täällä kirjeitä, niin mä tapoin pari käärmettä. It's egg time. It's egg time. Mun mielestä joka peli pitäisi saada kananmunia. Niin, mitä tuo herbi? Otatko sä vaatako mä? Ota sä. Okei. Sulla on kuitenkin... Sulla on noita... Sulla on tuo granaatti, minkä sä voit heittää ja...
Joo, mä voin viskaa sen. Ihan mihin tahansa. Ja sulle ei noita pistolipanoksia kovin paljon, niin siinä vaiheessa, kun sä saat sen... Tää oli toinen herbi. Mulla on hervit täynnä. No. Heitä mulle ne kaksi pistolipanosta, mitkä sulla... Ti. Saat tehty yhden GG siitä. GG. Greatest of them all. GG. GG. Täällä on lisää. More stuff. Rifle. Täällä ylhäälläkin on more stuff. Täällä on rifle. Mä nappaan nää rifleammat mukaan, niin mä tuputan sinne sen. Joo. Oh. Mikä? Tänne on tapettu joku heppu ja sit on jäänyt vaan luuranko. Well, tonne ei selkeästi mennä. Ehkä se oli... Siis mihin on tapettu? Tänne? No siis, eikö toho? Ah, sinne pöydällä, niin joo. Pöydällä? Se on viime viikolla tapettu siihen. Kiitos. Viime viikolla? Kyllä siinä menee vähän enemmän aikaa kuin... Mutta se on tää, kato tää Espanjan ilmasto, niin se maatuminen ja luutuminen tapahtuu. Hetkonen. Me tultiin sieltä mennä tänne. Päin. Vissi, joo. Mä en edes nähnyt tätä. I didn't see it. It was a hidden path. I was blind, but now I machine can see. Machine gun ammo. Mä otan sen, mä annan sen sulle sit. Machine gun ammo. Mitä heitti? Se heitti sen... Halo? Kuinka pitkällä mulla mennä näppäin? Me ei mene ysiin asti. Ja siitä. Dankeschön. Hei, siellä on jotain. Kävitsä tuolla oikealla, luolla päässä? En, siis kun mä mietin, että onko se minne pitää mennä vai oliko tää niinku ekstra paikka? Ei se. Täällä on lutti. Okei. Aina menee väärinpäin, kun hieno miettii. Hieno maski. Eikö siis, no mä en tiedä mikä sulla on, mutta tässä on minimappi. On, joo toki. Mä en oo kattonut sitä. Kyllä mä sain sen. Let's ride the elevator. M-nappilla. Tai itse asiassa kondola. Mikä vittu oliko? Kondulaatti. Kondulaatti. Se oli siinä. 3-1. Chapter 3-1. Miteni taas meni mukaan C-aika? Tuohon oli siis supernopea. Puhutaan niinku world record paceissa ollaan vielä kuitenkin. You can view the Chris Redfield file in the library. Mä en halua kyllä katsoa Chris Redfield. You can now play Lost in Nightmares. Nice. Siis mä oon joskus kattonut muistaakseni Let's Playn siitä Lost in Nightmaresista, niin se on jopa yllättävän sellainen tunnelmallinen, jopa vähän niin kuin kauhumainen. Jos se nyt on se, että siellä ollaan... Se periaatteessa käy tuo, kun Chris sai tuon flashbackin, niin se on vähän niin kuin sitä aikaa. Eikö se ole siis se Untold Stories? Onko se sitten? No jompikumpi kuitenkin, joo. Niin se kuulemma on ihan hyvä. Tänne tullut muuten Magnumi nyt, voi ostaa jos haluaa. 4 000. Niin, no mulla on Magnumi. Smith & Wesson, Smith & Smith, Stephen Harry. Millainen upgrade tässä olisi? Vau, wow, 1 500. Siis toi vittu damage tässä. Kyllä mä ehkä taidankin ottaa tän mukaan. Mä mietin, että mä en olisi ottanut tota mukaan, mutta kyllä mä sen taidan ottaa. Se on kyllä kova. Mietin, mä ehkä tekis mieli ostaa tuo uusi pistoli, vaan sen takia, että se on uusi. On kiva, kun on uusia leluja, mutta kun en mä tiedä, en mä oikein näe sen tarpeellisuutta. Mut myydä. Organize. Treasures. Organize. Paljon tulee rahoja. 27,000! Kyllä mä ostan sen uuden pistoolin. Mä myyn ton vanhan pistoolin. Mä teen elämässä huonoja valintoja. Mhm. Mä käytä pistoolia, mutta... Mhm. Mä upgradeasin mun pistolin, nyt se tekee 2500 damage. Item purchase. H&K P8. Ah, niin se on se pistol. It was the pistolar. Da pistolen. Siis mitä vittu? Da pistola. Mitä? Organize. Ah, no okei. Okay. Mä nopeako tuon upgrade täältä? Vähän se. Upgrade. Reload speed. Tää on nopea. Upgrade. Tää on niin sairaan nopea. Still upgrade. Upgrade. En mä enempää uskoa. Upgrade. Tuomaksa pari. Upgrade. Mä voisin ehkä ottaa tota noin nyt tohon Dragunoviin. Semi-auto. Allows the multiple shots before reloading. Mutta mitä se maksaa? Eikö mitä? You have to purchase all available upgrades. Sit saa tollas. Ai joo.
No aijaa. Niin tässä Dragunovissa, että jos sä päivität nämä kaikki ilmeisesti nämä mittarit täyteen, niin sä saat siitä sitten niinku semi-auton, eli sillä pystyisi sitten vaan silleen tiu, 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 tiu. Nyt se on vähän sellainen hitaampi. Mä lyön vähän damakea tohon lisää. Ehkä mä lyön kapasity. No en mä näe sen tarpeellisuutta kyllä. Lisää damakea. Ja tota noin, niin mä lyön hulikkoon kanssa sitten upgradeaan. Tää on taas, mä uskon, en mä enää päivitä haulikkoa. Kohta tulee kuitenkin uusi haulikko, se on niin paljon parempi. Moredi. Exit. Ys. Jeez. Jeppo. Chapter 3.2. Execution Ground. Ketä me telotetaan? Joku meidän täytyy telottaa. Tsiigamuus pistoon. Näyttää ihan samanlaiset kuin mun. Totta. Money well spent. Kyllä. Täällä. Rifleammo ja rahaa. Katsin. Kai mä sain ne rifleannot ammot siitä kuitenkin. No, en tiedä. Ui, sieltä tuli alligaattori. Nää ihan innoissa. Jee. Wow, alligaattori hyppää. Ei se ole mikään delfiini, sekin idiotit. Tuo oli ehkä huono delfiini, mitä mä koskaan kuullut. Joudut kans myöntämään. Mä ammun noit selkää. Ammu. Ette karkaa saada. Ammu vaan. No nyt sieltä rupes tulee väkeä sitten. Oho. Mä kerään kaikki jutut täältä mukaan. Matkan varrelta. Nyt oli ei. Joku räjähti jossa. Ei, mä olin just ampumassa, että oli kipas tyhjää. Oho, mitä hittoa se räjähti? Mitä helvettiä? Miksi se räjähti? Loppuun se räjähtely siellä. Ihan kun joku ampuis mua tota... Ei jolle. Vittu, siitä tuli tämmönen parasiitti lentävä kaveri. Ampuki... Mitä vittua tää tapahtuu? Hetteleks joku mä jollain naateen vai? Joo, itse hetki pieni, niin mä hoidan sen. Noin. Missä se on? Se oli tossa tota noin, sun takana nyt vähän niinku on ton torni tuolla kaukana, niin... Aaaa, okei. Okay. Potka se tikkaa talas. Se ei ollu... No ku, se ei ollu tota... Potka se alas, vaan se oli jump down. Joten mä hyppäsin näiden vittu äijien keskelle tänne vaan. Jep! Keeper. Ei, älä nosta niitä. Keeper. Ei hättää. I got your back. Joku räjää. I got your back. Jorbaa. Nyt niitä tulee hirveästi tuoltakin. Jätkone. Tuo. Kuka mua ampuu jollain, mikä räjähti? Jäät siellä. Tiedä. Loppu. Wuuu! Se oli lähellä. Voi jumalauta. Okei. Okay, tää on liian lähellä. Ei ku, ei mitään vitu. Ku, kiipee, perkele. Miks tää ei kiipee enää? Mä en voi tehdä mitään. Sun täytyy tulla muuten auttaa mua. Joo, mä tuu. No, et. Just tule. Siis too jumalauta. Slow. Fable. Siis mä yritin vittu kiivetä, niin tää on, hei kato rahaa! Se on kun lyödään kaikki actionit niinku yhden nopin taakse. Ei kun niin, eihän mulla jääny mitään äskeisestä. Ainoastaan rahat ois ollu. Skip the cutscenes. Ei pysty, mä en kato pysty. Nice. Mä en pysty iso lukee skippi tuo. Skip it. Siinä on nyt pistoolipanoksia, ei ollut rahaa tällä kertaa. Skip. RNG-luutti, kato. Tota noin. Naputtele sä vaan, mä en mee hyppää sinne vitu alas. Mut nyt kun mä tiedän, tuolla on tuo kaveri, mä ammun sen heti pois sieltä. Vittu kun tää tärisee. Miks tää tärisee? Shiva, pysy. Pysy tota noin, niin... Ne vitu kullat tuli tänne. Aina jossain mitä olla kultaa. Jaa, tuo ei vissiin kiivennyt, se vaan hyppäs. Huplaa! Okei, ne ehkä, mä en tiedä kuoleeko ne, mutta Huplaa. Ne tippuu tonne veteen kaikki ja se on niinku 5/5. Ne 5/5. Mut mä en oo varma kuoleeko, kyllä ne vissiin, koska vesi on muuttu verenväriseksi. Vesi on verta sakeampaa. Se on hirveä exploitti, kun mä
Ne tulee vaan jonossa tohon ja mä ammun ne kaikki sinne putoilta, kun nörttä hypätä tosi sillä yli. Oliko se veri on vettä sakeampaa? Joku on jossain sakeet. Jompi kumpi. Okei, niin kuin nyt sellainen potentiaalinen editti kohta. Älä ammu niitä, älä kato, kun ne tulee tohon. Oh, sori, mä ammuin ohi. Mut tuo tippuu sinne, sit kun tulee seuraava. Kun se tulee sieltä, mä ammun sitä, niin se tippuu sinne ja sä potket sen sinne. Ja krokotiilit syön. 5/5 strategia. Hei Chris. Cool. Nyt tulee taas lisää vihollisia. Siis se niinku potkaisee tottaa, mutta... Jaa, se nostaa tuonne. Tuo nousee okay. Tuolta. Okei. Okay. Lisää jengiä. Mä veikkaan, että mä tarviin sua täällä nyt. Joo, mä hoidin tuon yhden ampujan tuolta vaan. Headshot down. Mistä mä pääsen? Helvetti hyvä. Ja täällä oli joku tyyppi. Mitäs nyt, koska mä polkasin sitä? Perkele. Se yritti hyppiä vielä täällä jotain. Oh, hello. Loppuu se hyppiminen siellä. Mistä mä pääsen? Jump down. Nyt loppu toi taistelun musiikki. Ekalla, pock jump. I can use that crank to move the raft, I'd better wait for Shiva to get on it. Mikä on rafti? Tää. Onks siellä jotain? Ei täällä oo mitään. Pystyt sä hyppää toisella puolella? Pystyn. Katoinko näitä kilpien takaa piilotettu. Ei oo. Investigate, okei, eli se on blogattu. Voisko me tarvitaan sun käsiä tänne, jos voisit lyödä sen paskaksi? Ei, kyllä se. Täältä päästä. Okei, täältä pääsee sinne raftille. Jump down, jump, kiitos. Noin, nice. Niin. Jaa, tota toi tarkoitti. Nopeempaa! Sä tipahdit pelistä. En tipahtunut, kyllä mä oon täällä. Mulla tuli vaan, että Mercury left the game. Ei! Halo? Halo? Joo. Oot sä täällä? Oon mä kyllä täällä. Mä oon tässä lautalla liikun ja mä katon, kun sä pyörität, mutta sä pyörität aika hitaasti. No, ei tää mene nopeampaa, the hei. The host has ended the session, tuli nyt sanomaan. Game has been suspended. En oo tehnyt mitään semmoista. I have not done that.